Jotkut siis se kitarahuoneessa. Helvetin kitarahuoneessa. Saa kitaria seinään, katot ympärille. Ai siellä on äijä paikka. Ja sinä oot siellä. Ei, mä oon tässä pommihuoneessa. Sä oot yläkerrassa. Joo. Tässä on vieressä. Niin, sä katot ympärille. Teillä on kitarat huoneessa. Ja siellä on kitaroita siellä huoneessa. Ei tässä. Pikku huoneessa. Häh? Onko siellä kitaroita? Ei tää kitaroita oo. Et sanokkaan siellä huoneessa. No niin, sanoo sulle koko. Noni. Näin mä sanoisinkin. Mä en mene lääkkeen pelässään tosta. Se on juoma-automaatin taakse. Let's fuck. Sulle tulit kuitenkin. Annako yhden? Miksi voiks kamera on maassa? Mitä vittu? Kysympä vaan. Mitä vittu? Oi! Tarvitsä medikki? Joo, tarvitsä. Pylistä vähän. Mitä tällä tapaa? Vesi on. Vesi on puska siellä jossa. Varo. Ai vittu, joku räjäytti meikä! Joo, Lille. Varo puska ja siivas oli munien välissä se granaatti. No hyvä, kun mä sanon. Näin sen vastasin. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Ei kanteeni suoraan siitä juossa sinne. Etä, ei! Ja mitä? Automaattisesti päähän taas. Voi jumala kauan. Aha! En ehtinyt tekee mitään. Mitähän se näyttää? Ei sun karkeessa ylhäältä. Mitä? Herra jestas. No nolla, sillä jäi energi. Vittu. Kakrana. Mitä? Kuinka monesti sä osuit siihen? No. Kahvi on siellä yläpuolella. Ai tulee drone. Vittu. Älä käännä. Hyvä. Ai vittu, mä oon huono tässä. Niillä oli säkki droneja sinne. Deterrent deployed. Pitchy ready. More fortified! Impact out. Pitchy device! Device placed. Set device. 10 seconds. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.